sanotaan kumminkin defense. Eli täällä on tehty muureja. Nyt on tehty. En halua niitä familiaareita mun joukkoon. Miksi se koko ajan tunkee tommosen paskoyksiköt mun joukkoon, kun mä kumminkaan niitä halua? Helvetti! Hei, osta vaan. Siitä ei kyllä mitään pahaa tule aikaiseksi, kun ne ostat. Mitäs täällä on, kun kaverit hyökkäs mun kimppu? Melkein 100 tommosta paskaa skurea. Skurea. Vulnerabilityjä, että ne ampuvat sitten, pääsevät niitten armurin käsiksi vähän helpommin kuin normaalisti. Noin. Ja täysin ohi. Se ohi siirto ei paljon meitä hetkauttanut, kun kuolitte saman tien sen jälkeen. Joo, eli täältä pystyy uppimaan kaikki nämä jutut. Paladinit totta kai. Voitais melkein myydä kaikki resurssit fekettiin. Ei olisi kyllä mikään huono idea. Ainakin nämä, koska mä oon saanut aivan helvetistä tota kultaa ja... kultaa kuin kiveä ja puuta. Noin. Noin ikkäästi. Ja siinä jatkat taas tätä expeditionia täällä taustalla. Ilman muita mutkitta. Neutraaliyksiköiden tappaminen siis jatkuu varsin helposti ja sieltä jumissa siellä. Voi perkele. Virhe siirto. Tää nyt ei ilmeisesti kovin paljon meiltä tämmöinen yksiköitä kuollut tossakaan tappelussa mun virheen ansiosta, mutta mitäpä väliä. Eipä kuollut. Annetaan vuoro. Melkein koko kartta on palastettu jo. Ihme kyllä. No, sehän on vaan hyvä asia. Spellpoweri lisää, kun siellä jotain spellpoweria tarvitsisit. Et todellakaan. Tiltplayeri on about kuollu. Sillä ei paljon mitään enää ole. Tossa on yksi tommonen, mutta mitä me ollaan puukaivoksella nää teen? En yhtään mitään. 26 tommosta. Ei, mä olisin toivonut, että tulee mun ryhmä. Ei sitten. Mennään tuolla tonne. Ja annetaan samalla tavalla takaisin. No kavalierit varmaan hoitaa noin ylemmät ensin pois ja sitten tuota se meidän liitävä paskia, niin siellä ilmassa varmasti tappaa noin alemmat. Ei ihan kaikki, mutta aika lähelle. Kakselellä. Ja ne kuulee tähän. Piti kiertää oikein sinne pohjaan ja lyödä sydämestä sisään. We have come farther and faster than I had hoped. But it has been savage. So many have fallen. Some that I knew. Yet Isabel and Markal are still at large. Not for long. We have Markal cornered. Archmage Zia and Lord Godric, I presume? Greetings, Findon of Ireland. It is an honor. So, tell me, what is your plan? For the elves, the next step is simple. Death to Markal. Agreed. Harder. But that won't be easy. Markal is no fool, and he has prepared himself. His power resides in three legendary relics. The first is the Black Crystal. He has that? It lets you tap into an infinite well of magic. He can fire off spells all day and never get tired. I fear it is so. Second, the Cursed Garrison. I have seen it in action. It provides him with a constant stream of fresh troops, or freshly rotted troops, I should say. It makes his armies endless. It must also be destroyed. Third, he has managed to find a tear of Asha. It increases the power of everything he rules. He must have taken the one from Dunmore and corrupted it to suit his needs. Let's each take a target.
I'll blow up the Black Crystal, Godric destroys the Cursed Garrison, and for Findon, the Tear of Asha. Once we've destroyed them all, my friends, we'll celebrate on their smoking ruins. We agree with the intent, Zaire. For the harmony. Griffin Eternal? As things stand, my friends, I would be content if the Griffin Empire lasts a few more days. I'm no longer so bold as I think to eternity. New objectives. Defeat Markal. Okei, Markali pitäisi sitten hoitaa pois pelistä. Ja sillä on aika paha armeija tässä. Tässä tuota paikassa. Me saatiin meidän tuo aina niin kiva Findani mukaan, jolla on totta kai Summon Elementaalisi ja samalla sitten tuo First Strike ja Phantom Porsi, joten taas yksi hero, jota voi ylpeästi seurata sivusta. Ja nää yksittäiset hyökkää unikornia kuolee. Noin. Saadaan lisää kamaa täältä itsellemme. Onko sulla mitään ostettavaa enää? On sulla noin. Sulla on kyllä aikamoinen armeija, pakko myöntää. Vaikka noita perkeleen... mitä ne on? Angeleita, Archangeleita ei vieläkään ole, mutta mitäpä niistä? Voitais melkein itseasiassa kohta miettiä sen tekemistä. Jei, päästiin tänne. Tutkimaan sitten viimeistä osaa tässäkin tässä. Jota voitaisiin periaatteessa tutkia pelkästään näillä kahdella hiroilla, koska tuota meidän Zaheeria ei juurikaan tarvita tässä. Deflect Missile teihin. Koska noita on muuten aika vitusti. Mitenkä siitä noin paljon oli? Enpäs oottanut tämmöstä setbackia. Noihin kiitos. Hyvä. Jaa, teikät keskitty hyökkäykset noihin. Mä meinasin, että mennään lähemmäs tuolla Cavalierille ja ampus niihin. Tuo Defect missä pystyis blokkaamaan niitä, mut ei. Ei kumminkään näin ollut. Kyllä tällä Findanillakin on semmonen armeija kyllä nyt, että ainakin nää neutraaliyksiköt kuolevat, mitkä muut ei. Sen verran sentään kaverilla kokemusta jo. Ja totta kai se ei aloita mistään level 1, vaan tää on tollakin edelleen samalla levelillä. Niin asti myö ikinä rekrutattiikas siinä elfikampanjassa tämä jätkä. Rahaa ei löydy, mutta kyllä kultaa löytyy, joten mennään hakemaan sitten lisää kultaa. Ärsyttävä liikkumisnopeus näillä jätkellä, joten varmaan pääsee. Ei pääsekään ainakaan vielä. Mutta mulla on kyllä Phantom Forcessi, joten teidän päivät ovat sitä kuinkin aikamoiset. No jaa, kuoli sillä jo. Luetut. Kultakaivos. Toinen kultakaivos. Ja Zaheer edelleen runkkaa täällä näitten ihmislinnassa. Opettaa heille taikoja, kaikenlaisia kikkoja, millä parantaa heidän suoritusta seksin aikana. Mutta sehän nyt ei niin tärkeätä kumminkaan ole. Ainakaan näille ihmisille, kun Godric on vanha tekijä. Haha! Eli mennään tuossa 28 assa sinne. Ei varmasti meitä vastaan kumminkaan olla tappelemaan. Olikohan täällä se ensimmäinen relikki, paska? Joo, ei, että varmaan. No, jotkut sadomateriaalit lähtee karkuun ja sitten tämmöset tulee päälle ja yrittää tappaa meitä. Good job fellas, good job. Joo, pistää näihin vaan tuo Phantom, meritään näillä ampuvilla ne pois. Et saanut sen tää First Strikea. Phantomilla siis. Että olisi tullut suoraan sen Phantomin jälkeen vuoro, mutta eipä tullut tällä kertaa. Ihme kyllä. Mennään tonne vaan. Ei varmaan ole käyty vielä, niin saadaan täältäkin sitten jotain hauskaa itsellemme. Jos saadaan. Phantom Forces teikäläisiä. Vien vedän näille nimittäin tuon Lightning Boltin teikäläisiä, että varmasti kuolee pois ilman missiä. Ja näin.
pystyy hyökkäämään niihin, mutta ei. Näin. Ja sieltä saa artefakti, joka oli mikä? Necromancer's Helm. Ei kerro mitä se antaa. En kyllä välttämättä tarvii edes tietää mitä se antaa. Jotain pahaa kumminkin. Hyökätään vaan. Saadaan nopeammin pois nää tämmöset nyyppätappelut, kun ei näistä oo vastusta meille. Mennään vaan lähemmäs vaan. No mun marksmanit ja noi papit, niin tekee melkein suurin osan vahingosta. Ja edelleen Imperial Griffinin loputon toi Retaliation, se hyökkää jokaisen, joka niitä vastaan hyökkää. Ja saman tien kaikki zombit kuoli pois. Kolmas magic.